No niin, nyt minä teen tässä menkäistelyvideon, eli muistakaa tykätä kanavasta. No niin, tervetuloa kaikille, täällä on Menkäboy. Ja nyt minä teen menkäistelyvideon, eli tässä on minun Suzuki Quadsport. Oma laite ja todella hyvä. Ei mitään vikaa ole, kulkee 60 ja toimii ja sitten vaikka tässä on valo, niin sitä valo ei toimi, se on mennyt rikki. Kulkee maassa, se aika painavaka. Ja tässä on ihan tavalliset kaasuttimet tässä. Sitten tässä on sähköstartti. Tuolla akku, mä voin näyttää. Ootapas, missäs tässä? Joo, tuosta. Tuolla on akku. Aika hyvä vehe. Niin. Sitten tuolla varmaankin näkyy moottoria pikkuhiljaa. Sitten tänään käydään vähän ajelemassa tällä. Jos on vaan aikaa. Olisi tarkoitus käydä vaikka kalassakin tänään, mutta siihenkään ei varmaan ole paljon aikaa. Ja näyttää, kattokaa, varmaan ukkostakin on tulossa, en tiedä. Ja niin. No, lähdetään kohta. No niin, tässä oli Menkäboy. Ja muistakaa tätä kanavia, kommentoikaa. Ja vaikka Menkä näytti vähän pieneltä, voitte kysyä kommentissa, että mikä minun ikäni on. Moikka moi!